No niin, morjes. Se on Jomsa täällä puuhastelemassa omiansa ja mä halusin näyttää tämmöisen pikku projektin. Mä itse asiassa nauhoitin, mun pakko sanoa. Mä äsken nauhoitin tämän. Hirveällä vaivalla tein tosi hienon nauhoituksen. Aloin katsomasta, ei ääntä. Otetaan nyt tuolle. Ja mulla varmaan jää puolet nyt asiasta valitettavasti, mutta mennään nyt kuitenkin asiaan. Mä oon rakentanut tämmöistä omaa setupia. Jos itse asiassa nyt jos katsotte tätä ympäristöä, niin huomaatte jotakin outoa. Tämä on Windowsin kamera-applikaatio, mistä tämä on kuvakaapassa. Sen takia tämä täältä mä voin vaihtaa kameraa tästä tälleen näppärästi napilla. Ja nyt me katsotaan mikroskooppikuvaa, digitaalista mikroskooppikuvaa tuosta minun vierestä. Tuo on tämmönen minun oma virittelemä rigi, joka käyttää halpaa kiinalaista jotakin teollisuusmikroskooppikameraa. Tämä alue, jota me katsotaan tässä on noin 5 milliä kertaa 5 milliä, että jos me vien kuulekerkikynän sinne, niin huomaatte, että mulla on hyvin suuri vaikeus saada edes se tuohon kuvaan. Tuleeko? Meni ohi. No, tuo oli... Se on hyvin hankala saa käsi tärisee niin paljon jo, että... Ja me ei löyä edes tuota aluetta. No tuossa näkyy tuo kuulakärkikynän kärki. Se on ehkä vähän isompi kuin 5 milliä kertaa 5 milliä, mutta joka tapauksessa hyvin pieni alue, että nuo rakeet mitä tossa niin pääasiassa alle millisiä. Reilusti alle millisiä. Ja tosiaan niin tää on hyvin hankala setup, koska jos me nojaa minun pöytään, niin huomaatte, niin se menee pois fokuksesta. Että meidän pitäisi häätää tätä niin kuin hyvin melkein. Itse asiassa just huomasin tätä pöytää painelemalla eestakaisin, niin näkyy on paras tapa säätää fokusta tällä hetkellä. Mut joo, tää on siis, mitä me katsotaan, niin tää on niin sanottua upaa. Eli kullahuuden rännityksessä syntyy mustaa rautahiekkaa, ja tämä on sitä. Ja tosiaan mä äsken nauhoitin tämän saman jutun semmoisella rautahiekalla, tai siis upalla, minkä mä olin magnetisoinut, eli siitä oli otettu pois magneettinen osa. Ja tämä nyt on se ei-magneettinen, mutta me leikkaan tähän pätkän siitä, niin näette kuinka iso ero siinä on näiden mustien rakeiden välillä. Ja jos me pystyn tällä minun setupilla rullaamaan tätä pikkuhiljaa yhdellä akselilla, valitettavasti tuo toinen akseli on tällä hetkellä pois käytöstä, se on jumissa. Me pitäisi korjata, siinä on pieni vika. Mutta tälläkin päästään onneksi katselemaan, että minkä näköistä kiviräätä täällä. Ja täältähän löytyy tosiaan kaiken näköistä mielenkiintoista, muun muassa just näitä kolmioita. Tässä näkyy tämmönen kolmiomainen Tää hiirosutihan tosiaan pitäisi näkyä, joo kyllä. Nämä on magneettisia jotakin kappaleita. Me katoin sen äsken jo, tuolla on itse asiassa toinen pienempi. Me äsken katoin mikä se oli, mutta me jo unohin. Se on, mut joo, joka tapauksessa kun magnetisoin nämä kaikki aika lailla katoa, niitä ei enää löytynyt. Ja sitten on paljon tätä ei-magneettista tavaraa, nämä on luultavasti kvartsia, sitten rutiileja ja granaatteja erilaisia. Ja luultavasti jotain muutakin. Tuolla on joku mielenkiintoisen näköinen palane itse asiassa tuolla. Näyttää tosi kirkkaalta ja metallimaiselta. Nämä on niitä, mitä me oikeastaan, minkä takia me tätä systeemiä aloin tekemään alun perin, koska mä oon miettinyt, että mitä täällä oikeasti on. Me koitan vähän siirtää tuota. Tää on varmaan tosi vaikea, katsotaan. Tässä on se vaara, että kun tää liikuttaa, niin sitä hyvin nopeasti hukkaa sen, mitä oli katsomassa. Katsotaanpas, mä nyt saisin tuon fokukseen. Mikä tuo on? No joo, mutta siis tässä on tämmönen kappale, mikä nyt herättää minun mielenkiintoa aika kovasti, koska tää on... Me ollaan monesti mietitty, että mitä muuta täällä on täällä rautahiekan seassa, koska jos sä otat magnetisoit sen, poistat rauan ja sitten kuvittele päässäsi pois kaikki tämän kvartsin, niin siihen silti jää semmonen musta kasa, ja se on ei-magneettista jotain, joka painaa tosi paljon, ja kysymys kuuluu mitä. Ja siinä nyt on vaihtoehtoja, voi olla, että se on, no ainakin näytti siltä, että siinä voi olla jonkin sortin sinkkiyhdistelmä, sinkkioksidi, mä en muista mikä se olikaan, niin ilmeisesti se on yksi, eikö hetken, onko se tinaoksidi, nyt mä en muista, se oli sinkkiä tai tinaa. Minusta se oli ehkä tinaa. Ja se on yksi optio. Ja sitten toinen on muut platinaryhmän jutut, eli platinaa, koska ne saattaisi esiintyä. Mutta nyt tämä ei selviä tästä, että mikä tämä on, tai no ei varmaan ikinä selviä, mutta mä kokeilen tämmöistä, että mä otan valon pois hetkeksi ja otan käsivalon. Eli toisen kirkkaan taskulampun. Ja hop, näin.
niin katsotaan saanko me nyt näkymään se paremmin. Tää valo tulee nyt ihan eri suunnasta, niin me voidaan tällä niin katsoa vähän toisella lailla. Se taisi olla tämä kappale tässä. Jos me tuon tämän valon tänne päälle, herpeääkö se samalla? Joo, ei se. Mutta tuossa näkyy hyvin, kun nyt me liikutaan valoja ja kiinnität huomiota näihin, vaikka näissä näkyy tää läpinäkyvyys ihan eri lailla. Mut joo, tälleen me tätä kauhea kivikasa, tai se näyttää jotenkin tuossa isolta kivikasalta, mutta todellisuudessahan se ei oo iso kivikasa, äärimmäisen noin ruokalusikallinen. Reipas ruokalusikallinen, tämä mitä tässä nyt katellaan. Ja tosiaan sitten toinen juttu, niin tässä on tämmönen ongelma, että nyt kun me rullaan tätä, niin tää tahtoo mennä koko ajan pois fokuksesta, johtuu siitä, että tällä kameralla on todella, no ne jotka tietää kamerasta, niin tajuaa, että tässä on todella pieni focal plane, eli se alue, millä syvyydellä tämä kamera on tarkka. Ja se on niin matala se syvyys, että tämmöinen pienikin kaltevuus tässä pöydän ja tuon säätimen välillä aiheuttaa sen, että se vaeltaa ikään kuin pois fokuksesta. Ja tämän asian, jonka mitenkin korjaa jossain vaiheessa, jos me jatkan tämän kehittelyä ja rakennan paremman rigin tästä. Ja se oli oikeastaan tämän video yksi pointti kanssa, että mä halusin näyttää tämmöisen jutun, että onko tämä teidän mielestä mielenkiintoista, kiinnostaako teitä nähdä, kun ei mulle hirveästi tekisi mieli sijoittaa aikaa ja vaivaa tähän ihan vain omaa uteliaisuuden vuoksi. Koska tosiaan niin kuin sanoin, niin 20 mikroskoopilla nyt saa pahimmat uteliaisuudet tyydytettyä, mutta jos niin haluaa vähän paremman systeemin rakentaa, niin sitä olisi kiva puuhastella, mutta ei ihan viitti omaksi iloksi lähteä tekemään kumminkaan. Ja niin, tosiaan tämä nyt on Seos, Sallan ja Lemmenjoel UPA. Et tästä nyt jos silleen oikein voi päätellä pitoisuuksia, tai siis pitoisuuksia, mutta siis niinku, että mitä täällä on ja mihin se liittyy paikalliseen. Siinä muuten onkohan tuossa sama kolmi. Niin katsotaanpa pikkusen saa uuden näköistä kiviä tänne. Näin. Sille ei voi päätellä, että periaatteessa voisi vaikka ottaa tuosta pihalta hiekkaa ja sekin olisi varmaan ihan yhtä mielenkiintoista katseltavaa. Itse asiassa jos joku haluaa, että mä teen sen, niin voimme sitäkin jossain välissä kokeilla, mutta joo. Tosiaan niin täällähän näkyy kaiken näköistä. Eikö mä kääntänytkään? Tuolla on taas tuo kolmi, vai onko niitä niin paljon? Näin päin liikattaa. Kokeilma nyt. Nyt pitäisi olla uuden näköistä hiekkaa. Itse asiassa sattupa hyvää kohtaa, nimittäin saanko meitä tarkennettua? Tuossa on just sen tyyppinen murunen, mitä mä oon etsinyt. Tossa alhaalla. Oi että, miten mä saan sen kuvaa keskellä? Nyt se osaa olla keskellä, kun saatais vaan tarkkaksi. Ei, väärin. Ei tuosta, vaan täältä. Melkein. Mä luulen, että me ei sitä tuon tärkeämmäksi saa, mutta tossa niinku näyttäisi olevan tuollainen plastinen kappale, eli tarkoittaa sitä, että se on niinku möljäytynyt, pyöristynyt, eikä ole tämmöinen terävä särmäinen niin kuin suurin osa näistä muista. Ja syyhän siinä on, miksi näin on, niin platinaryhmän metallit tuppaa olemaan vähän pehmeitä, tai ainakin platina ja kulta. Mutta sitten taas nämä muut, jotka yleensä on piinkassa seoksia ja jotakin hässäköitä, niin ne on kahden särmikkäitä ja teräviä niin kuin lasia periaatteessa voitte ajatella. Niin noi kivethän, tai hiekan murroset kiinnostaa eritoten. Tuossa on vaan tämmönen mielenkiintoinen tumma sävy, että kunpa voisi tuon poimia tuolta jotenkin ja tutkia tarkemmin, mutta siihen ei ole vielä kyvykkyyttä. Mutta joo, en mä tiedä, höpöttäkö tästä sen enempää. Vaihtaa oikeastaan tuon, niin näin, niin tosiaan mulla on tässä tämä setup, se näyttää täällä ristisyöttöpenkki ja sitten on tuo USB-mikroskooppi tai teollisuusmikroskooppi, mikä tuo onkin, ja hirveästi valoa. Ja jos tuo tietenkin se kiinnostaa enemmän, ei siinä oikeasti ole paljon mitään ihmeellistä kerrottavaa edessä. Se on vaan USB-mikroskooppi, joka on vähän tavallista jytkympi ehkä, mutta ei mikään laatukampe sinänsä. Ja sitten on tuo ristisyöttöpenkki, joka on vielä vähän sökö, sitä pitää korjata, ja sitten on muuta rigiä tuossa. Mutta jos tämmönen puuhastelu kiinnostaa, niin pistäpähän kommentteja tuohon alas ja katsotaan, että jos tästä mitä innostuu tekemään. Tuolla hiekassahan, me tiedän, että täällä hiekassa on seassa kultaakin. Ja me vähän niin kuin että se olisi hauska, jos pystyisi tälle löytämään sieltä kultaa. Siihen on parempiakin tapoja, tämä on niin järkeväähän tämä ei ole.
mutta tähän voisi vaskata uudelleen, niin sieltä aina varmaan muutama hengetön löytyisi. Joo. Mutta joo, hei, jos tykkäsi tästä ihmettelystä, niin tässä on muita videoita. Niitä kannattaa kurkkia. Siinä on meidän muita hassutteluja kultajätkiltä. Ja pistähän kanavatilauksia, jos tämmöinen puuhastelu vielä kiinnostaa tulossa. Ja ennen kaikkea kommentoittu ne alas. Noniin, moro.